Oletko koskaan miettinyt, tulemmeko todella tunnistamaan läheisemme taivaassa? Tämä kysymys on herättänyt uteliaisuutta ja tunteita sukupolvien ajan. Ajatus paikasta, jossa voisimme jälleen kohdata rakkaamme, on lohdullinen, mutta onko se todella niin yksinkertaista? Tässä videossa emme ainoastaan vastaa tähän kysymykseen, vaan tutkimme myös muita taivaan salaisuuksia, joita et ehkä ole tullut ajatelleeksi. Jos olet koskaan pohtinut, mitä meitä odottaa ikuisessa valtakunnassa, mitä siellä teemme tai millainen olemuksemme tulee olemaan, tämä video on sinua varten. Jatka katsomista loppuun asti ja paljasta taivaan salaisuudet, jotka voivat muuttaa käsityksesi ikuisuudesta. Muista tykätä videosta, tilata kanava ja laittaa ilmoitukset päälle, jotta et jää paitsi uusista sisällöistä. Oletko koskaan pohtinut, millainen olemme taivaassa? Tämä aihe on kiehtonut miljoonia ihmisiä eri aikoina. Raamatun mukaan identiteettimme ei katoa, vaan muuttuu tavalla, joka ylittää kaiken, mitä voimme kuvitella. Filippiläiskirjeen 3:21 mukaan Kristus muuttaa nöyryytyksen ruumiimme kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi. Tämä ei tarkoita, että persoonallisuutemme pyyhittäisiin pois. Kyse on täydellistymisestä. Luonteemme, muistomme ja ominaisuutemme säilyvät, mutta ilman kipua, puutteita tai rajoituksia. Kuvittele ruumis, joka ei tunne sairautta, heikkoutta tai väsymystä, vaan heijastaa Jumalan kirkkautta täydellisesti. Mooseksen kirjan mukaan meidät luotiin Jumalan kuvaksi, ja taivaassa tämä suunnitelma toteutuu täydellisesti. Emme ole pelkkiä henkiolentoja, vaan kokonaisia, elinvoimaisia olentoja, joilla on kirkastettu olemus. Mutta jos identiteettimme säilyy, tunnemmeko toisemme, voimmeko nähdä läheisemme ja sanoa, muistan sinut? Raamatun esimerkit, kuten Matteuksen evankeliumin luku 17, osoittavat, että tunnistaminen ja yhteyden kokemus säilyvät täydellisinä taivaassa. Taivaassa yhteys ei ole sidottu menneiden kaunojen, pelkojen tai väärinkäsitysten varaan. Rakkaus on täydellistä. Näemme rakkaamme ei vain muistona, vaan olentoina, jotka heijastavat Kristuksen kirkkautta. Jokainen jaettu muisto, nauru ja kyynel saa uuden merkityksen osana ikuista todistusta Jumalan armosta. Ihmissuhteet taivaassa ovat vapaita ristiriidoista, epäilyistä ja katkeroitumisesta. Yhteys perustuu ehdottomaan rakkauteen ja ymmärrykseen. Taivaassa yhteys ja rakkaus eivät rajoitu ihmisten puutteisiin. Ne ovat Jumalan täydellisyyden heijastuksia, ikuisia ja muuttumattomia. Rakkaus Jumalaan on taivaan keskeisin suhde, täynnä syvyyttä ja täydellisyyttä. 1 Korinttilaiskirjeen 13:12 mukaan nyt näemme kuin kuvastimesta, mutta kerran näemme kasvotusten ja tunnemme täydellisesti. Tämä tarkoittaa, että taivaassa ihmissuhteet ovat selkeitä, avoimia ja puhtaita. Mitä teemme taivaassa päivittäin? Raamatun mukaan jokainen hetki on täynnä tarkoitusta, iloa ja ihmetystä. Ilmestyskirja 20:3 kertoo, että Jumalan palvelijat palvelevat häntä ei uuvuttavasti, vaan syvän ilon ja merkityksen kokemuksella. Jokainen päivä tarjoaa mahdollisuuden nähdä Jumalan kirkkaudesta uusia puolia ja osallistua hänen luomistyöhönsä. Kaikki siellä on elävää, muuttumatonta ja täynnä iloa, ilman kärsimystä, murhetta tai kuolemaa. Miten ruumiimme muuttuu taivaassa? Ensimmäisessä korinttilaiskirjeessä 15:4 kuvataan kirkastettua ruumista sanoilla katoamaton, kirkas, voimallinen ja hengellinen. Emme ole näkymättömiä, vaan todellisia ja kosketettavia ilman maallisia rajoituksia. Kristuksen ylösnoussut ruumis esimerkkinä hän oli kosketeltavissa ja tunnistettavissa, mutta pystyi liikkumaan luonnonlakeja ylittäen. Samoin kirkastettu ruumis tuo täydellisen vapauden ja voiman ilman sairautta, heikkoutta tai uupumusta. Taivas on todellinen koti,
rakkauden ja tarkoituksen täyttämä. Jumalan lahja ei ole automaattinen, mutta avoinna kaikille, jotka vastaanottavat sen taivas, ei ole pelkkä lohdun paikka, se on täydellisen elämän täyttymys, jossa kaikki särkynyt ja vajaa saa päätöksensä.